Jes, konehuone näyttää jälleen tältä. Ensimmäinen startti ollaan nyt tehty. Aloitetaan niin sit toi viimeistelyprojekti. Eli pakosarjaa, niin alempia pultteja ei saanut kiinni ollenkaan, tai niin mutterei. Siinä on niin tiukka mutka heti siinä laipassa, että siitä ei niin siihen hesamutteriin paikalle, vaikka sitä ujuttaisi pikkuhiljaa. Niin siihen tehdään muutoksia, sen takia sitä ei ole nyt paikalla. Ruvetaan putkea väsäämään perseeseen saakka, ei jätetä sitä väkivaltaputkea tuosta konepellistä läpi. Sitten imusarjaa muokataan kaasuleppää, käännetään inan verran alaspäin, saadaan ahtoputki kivasti paikalles. Kuuleri laitettiin paikalles, mä laitoin sen tuossa viikolla aiemmin. Nyt tehdään syyllärin mittoja vähän, että millainen syylläri tonne tehdään, että millainen sinne mahtuu ja millainen siellä on kiva. Ja sitten jos mennään toiselta puolelta katsomaan, niin voidaan katsoa vähän sisustaa. Eli sehän oli täysin tyhjä vielä siinä kohtaa, kun starttailtiin. Ja nyt ollaan laitettu kojelauta paikalle. Siellä on nukattu osia sisällä ja tosiaan toi AIM:n uusi näyttö. Sillä on tehty taustalevyt ja se on kiinni siellä hienosti. Eli sisusta rupeaa pikkuhiljaa etenemään. Mutta koneellisesti niin ei ole oikeastaan mitään enää. Tai ei ole mitään enää koneellisesti, eli kaikki toimii. Nyt ei tehdä tosiaan mitään muuta kuin enää pakoputki, syylläri, ahtoputket. Ja ohjaustehostin säiliö siirto tuonne takaseinään. Ja sen jälkeen meillä on penkkivalmis auto. Tänään mennään vääntämään uutta kumia vanteella. Mulla on täällä 2 ylimääräistä. 2 muuta on vielä meidän yhteistyökumppanin Lujakumilla. Mutta meillä tulee todella Federalin 595 RS Prota taakse. Edes on P-zerot. Tämmöiset tulee taakse. Niin käydään ne vääntämässä paikalle. Näitä me saatetaan tarvita, kun mennään penkkiin. Samulille ei ole vielä navat tullut, eli ei tiedetä päästäänkö napapenkillä vai joudutaankin ihan normaalilla rullilla. Jos joudutaan normaalilla rullilla, niin noilla P-zeroilla, mitkä on nyt takana, niin niille ei voi mennä, koska ne on viime loppukesästä revitty loppuun. Niistä puuttuu aika isoja palasia. Niin käydään vääntämässä noin paikallisia. Sitten ollaan siltäkin kantilta varauduttu, jos tuleekin jotain mutkia matkaa, ettei päästä navoille. Hei niin jo, esitellään tästä nyt kaikille rakkaille ihmisille. Täällä näkyy ehkä pieniä muutoksia. Konepelti jo silleen kevyesti laikkamuunneltu. Täältä otti vähän VVTI, tai kotelo on kiinni VVTI-tekniikan takia, niin se on vähän vielä korkeampi toi 2 itse tai pidemmän matkalta tai tulee pidemmältä. Se otti vähän kiinni ja sitten kun laitetaan belliä kiinni, niin näkyy, että tuolta tulee holsetti näkyviin. Paikassa X. Nyt ottaa johonkin muualla kiinni. Tätä on välissä. Ai tuolla on tommonen. Joo. Niin kuin näkyy, niin sieltä tulee holsetti. Ja sitten on aerocatchit kulmissa paikallaan. Niissä ei ole vielä tapit. Tapit on tarkoitettu näihin reikiin, mutta ne täytyy hitsata tänne mutterin vastapuolelle, että saa niin matalallinen, koska noiden omien muttereiden kanssa niitä ei saa niin alas. Sisustaa kasaillaan tosta nyt seuraavaksi. Mä käyn tänään vielä iltapäivällä hakemassa nukkauksesta Provanilta loput osat. Siellä on hyvä tuttu, joka suostus nukkaamaan tosiaan noin osat mulle, kun heillä on semmoiset vehkeet. Ne on tosiaan autovarustelu ammattilaisia Turussa, tekee pakettiautoja ja muita erityisajoneuvoja.
heillä sitten oli nukkauksessa sisusta osat, niin ne tulee nyt loput valmiiksi tänään, tai itse asiassa tuli eilen, mutta mä käyn tänään hakemassa ne. Saa ovipahvit kiinni ja saadaan sisusta kasaan. Ja sen jälkeen täytyy enää kromomoliputkesta tehdä turvavöillä kiinnitysputki taakse. Ja kasata auto. Mä oon niin monta vitun peltiä porannut tätä pöytää vastaan ja poraan oi vittu, mä naarmutan tätä koko ajan. Poraan tämänkin. Kato, kun täällä on... Hei. Täällä on meidän yhteistyökumppanimme Metaplanin lähettämiä työkaluja. Nyt on maailmankirjat sekaisin. Laaksosen Jessellä on jotkut muutkin työkalut kuin Lidlin. Pardon me and my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me. I did this on my own. You asking where we been, huh? I don't know where to begin, huh? All this dirt on my skin. I just came here to win. I'm more than a man, I'm a monster. Somebody call a pastor, doctor. I got a sixth sense for imposters. So now I'm coming for the whole roster. It's not a game, why you playing with me? You could double back, lose track, try and hang with me. It must be in my veins, something you can't tame. Nää on tosiaan nyt käynyt Provanilla ovipahvit nukattavana ja mä olin sanonut, että nää istuu tänne ihan Pixbox, mutta näköjään puhuisin liian aikaisin. Mä muista mitenköhän on kahvaruko oli, että pitikö se asettaa tonne paikalle ennen kuin tätä asettaa kiinni. Ei kun se oli niin, että se tuli tästä jälkikäteen. Mut piruet tuli nätti, kun Provani vähän löi nukkaapinta. Tuli piru siisti. On hiukan erinäköinen kuin se harmaa kangas, mitä näissä ennen oli. Kyllä muuttus ihan silmissä kaikki osat oikeastaan. Mut joo, nyt takaisin tuohon oven kanssa painimiseen. Nää oli tosiaan tämmöstä ennen. Kaikki. Tämmöset harmaat mummosohvaa. Kaikilla on ollut semmonen mummu, kenellä on ollut tämmönen sohva. Tai sohvatyynyt. Niin tää on semmoista samanlaista velourikangasta. Nyt on nukkaa tilanne on vähän nätimät. Can't control me. I got the power. I got the keys. 'Cause I break the chains. They try to hold me. I'ma push back. Just wait and you'll see. Please excuse me, your honor. But you can't hold me no longer. Nyt on semmonen tilanne, että on 7 tuntia aikaa, että ollaan lähes penkkiin. Kello on 10 perjantai-illalla ja tosiaan joskus 5 aikoihin huomenna aamulla tarvitsisi olla vehkeet auton kyydissä ja lähtee penkkiin. Ja meillä on tämmönen tilanne. Elikkä tää on motorsporttia ja shit happens. Niin me ollaan eilen vähän korjattu jakopäätä. Siellä oli jako väärissä merkeissä. Ei ollut kuin 5 baaria puristuspainet. Se korjattiin eilen yöllä. Tänä illalla saatiin vehkeet toimimaan. Käytiin testilenkillä, tultiin takaisin. Niin kampiakseli etustefa vuotaa. No, tyyppivika. 2 itse taas. Löytys onneksi Chicos Racingilta hyllystä. Eli ainut, keneltä voi perjantai-illalla 9 aikaa käydä hakemassa mitään stefoi. Niin käytiin sieltä hakemassa stefa. Ja Mikkonen on täällä sillä aikaa purkanut, kun... Saanko kysyä mikä? Mikkonen on täällä sillä aikaa purkanut, kun me oltiin hakemassa kärryä ja kaikkea muita vehkejä. Niin Mikkonen on purkanut tän keula. Siellä on nyt uusi stefa paikallas. Ja ruvetaan lyömään kasaan päin. Pistää jakopää kasaan, laitetaan käyntiin, koitetaan, että nesteet pysyy sisällä. Ja sitten ruvetaan juomaan viinaa. Ei, sitten koitetaan nukkua tunti. Semmonen powernappi ja lähteä tien päälle. Pixbox. Nice.
Can't you feel the vibrations? I broke out and left traces. Go ahead, try catch me if you can, man. You'll be looking all night, I'm a Sandman. New York, London to Japan. I'ma show the whole world who I am. Boom, boom, Major look, huh? Yeah, this one is for the books. All these chances I took still. I move straight on these rooks now. Hold me up or hold me down, have my back or hold my crown. Either you with me or not, but you better give all you got, cause I break the chains. Can't control me. I got the power. I got the keys. Cause I break the chains. They try to hold me. I'ma push back. Just wait and you'll see. Mä sanoin, että mä en näe. En näkään. Mä pistän, tiedätkö mitä sokiappi kaataa lasin täyteen? Mä pistän sormen siihen reunalle, että se tuu ylitte. Vittu, niillä on nopeat refleksit, kun se sormi kastuu, että ne kerkee stoppaamaan. Niin joo. Kato, että se ei nyt vaan kippaa sit se. Oho. Yhdellä käden leikki. Oho! Miksei se mee? Onko se niin pohjassa, että se on vaste siellä? Voi olla. Vähän ilmaa. No niin. Rupes vittu tavaraa liikkuu. Vähän on tuo kylmäkäynnistys vielä heikko. Anna mä vähän kaasua täältä. Älä anna ollenkaan, kun siitä se tumppaa. Annat se olla ihan vaan. Mä nyt tostakin videoa, kun toi loppuu. No ei 4 vanha kiinalaistyttö ole välttämättä tiennyt, millainen on suora ympyrä. Se voi olla vähän soikio. Suora ympyrä. Katsotaan vielä tässä välissä öljyt ja vedet ja sitten annetaan käydä lämpimäksi seuraavaksi. Sitten katsotaan vuotaako se vielä sieltä siimapyörän välistä. Kello on 12.51. Kello on 12.51! Joo, niin siinä kasattiin auto yöllä. Yöllä tosiaan siihen aamuyöhön saakka me nukuttiin se tunti. Sitten siinä yöaikana niin toi muokattu puskuri, minkä mä tein, niin siihen lyötiin vähän väripintaa. Aivan väärää väriä, mutta kuitenkin väriä. Ja saatiin Stefan-vuoto korjattua. Ja Mä en nyt ymmärrä vitsi yhtään tätä hommaa. miksi mä oon laittanut prikan läpi tästä vitu avaimesta? Rupee hiukan väsymys painamaan, hei, ihan oikeesti. Tässä on nyt 2 yötä painettu. Vehkeet saatiin kärryyn. Ahdasta oli, mutta mahtus kuitenkin, että sinne jäi joitain senttejä peilistä peiliin. Ja sit mennään tästä tuohon ekan trapun. Se tuotti tietenkin ongelmia senkin kanssa, kun oltiin suunniteltu, että matkan varrella pysähdytään tankkaamaan. Ja eikä me nyt tankkauksen takia sitä vehjettä sieltä ulos revitä, niin oli sen tankkauspistolin kanssa hiukan ongelmia, että saatiin se sinne kärryyn sisälle. Saatiin laitettu tavaraa tankkiin, mutta siitäkin selvittiin. Saatiin tuutin täydeltä tavaraa ja päästiin Samulille, niin paljastui, että siellä ei ollut vielä napadyno käytössä. Päästiin ihan perusrullille ajamaan ja se oli siitä hyvä, että käytiin sitten lujakumille ennen sitä vääntämässä noin renkaat paikalle. Niin saatiin hyvät pidot sinne, siinä ei ollut mitään ongelmia. Kaikki toimisi niin kuin pitikin. Penkissä oli lämpemisongelmaa edelleen, että se ei saatu pysymään sitä viileänä. Se oli aina pari vetoa ja se lämpäsi. Ja sitten otettiin puskuri pois sieltä penkissä, että sen takia se on penkissäkin näkyy, kun se on ilman etupuskuriin. Niin sitten otettiin etupuskuri pois. Se ottaa liinoihin kiinni vaan. Ja sit saatiin se pysymään viileänä niin, että saatiin ajettua ne 2-3 vedot, mitä siihen tarvisi. Nyt ainakin happi liikkuu. Ei se sitä paljon säälisi silti, vaikka se niin paljon ahtaa. Se on aika tuoreen kuuloinen.
hyvin laukkasi se 520 heppaa ja 690 nyttonia takapyöriltä. Sieltä sitten loppupeleissä tuli voimaa, että se on siihen 500-600 hujakoilla, mihin sitä alun perinkin tähdättiin, niin aika tarkkaa siihen keskivälillä. Ei kai siinä. Oli se ihan mukava. Hyvät vedot siinä oli se yhden illan. Katsotaan miten jatkossa.